Ollaan tää nyt 18 tiillä, että 370 metriä matkaa reikää ja aika paha viimeinen reikä ja yritetään hyvä drive pikku myötä tulee saada tonne satasen lähelle ja sieltä sitten lähestymistä reijän viereen ja birdien sisälle. Jäi vähän toi puu tos eteen ja aika tällainen haastava lyönti, että pitää lyödä vähän sellainen korkea draw tonne. Ja vähän yritän tuohon lipun taakse lyödä ja sai spinnillä vähän sitä sinne reikää kohti ja yritetään birdia tehdä taas. Aika hyvä 18-2 lyönti oli aika hyvä, että spinniä tuli ehkä vähän enemmän mitä oli ajatus, että tuli tämmönen 10 metriä lipu yli ja vähän tää alamäki ehkä toi lisää spinniä, mutta ihan hyvä birdie paikka siinä edelleen. Come on.